Minä olen se, joka löysi tohtori Livingstonen. Henry Morton Stanley. Ja minä olen se, joka jatkaa hänen työtänsä. Nyt kun tuo suuri mies on poissa, koin hengen ja suuren päätöksen kypsyvän itsessäni täyteen voimaansa. Se olen juuri minä. Minä tulen jatkamaan suuren Livingstonen työtä. Jatkan sitä siitä, mihin hän jäi. Ja jos sallimus niin vaatii, olen valmis ryhtymään marttyyriksi kuulemattoman Afrikan valloittamista varten tieteelle, maailmankaupalle ja sivistykselle.